niin, terve taas. Aamusavulle menossa ja on aika pilvinen keli. Iso haara on paikka ja hypätkäähän kyytti, niin katsotaan miten käy. Taisi ottaa punamusta hukkapäät. Jos se vain siellä pystyy kiinni, niin mikäpä se siitä. Asiaan vähän näytti siimoja sekaisin, mutta eiköhän ne siitä. Tällä on vähän pahasti matalikon päällä, että saa nähdä. En kyllä usko, että tuo pohjaankaan on jäänyt. En tiedä. Saatakka. Siima meni poikki. Joo. Siinä oli hyvät lähöt. En tiedä, tais vettää tuohon matalikon päälle pohjaan. Pohjaan kiinni ja virtapukkasi sitten sen verran, että juuriko alkoi löysäämään tuota jarrua, niin sen jälkeen kuului, että naps. Mutta tämä on tämmöstä. Jatketaan harjoituksia. Nyt rantaan kattelemaan vauriot ja jatketaan. No niin, nyt ollaan sitten täällä rannassa. Tässä kun alkoin kattelemaan näitä vaappuja, niin minultahan puuttuu punamusta hukkapätkä. Elikkä siihen se tölömäsi kiinni aivan tuota matalan reunaa veteli ja niin sinnehän se tietenkin, jos sattuu olemaan kojamo, niin vetelee päälle. Eilä sinne kivikkoon ja se kivikon takana alkaa sitten jo varmaan 4 metrin väylä, että sinne se jonnekin sukelsi ja siimat kiinni. Mutta joo, jotakin tapahtumaa kuitenkin. Pikkusen harmittaa, olisi ollut kiva nähdä, että minkä näköinen mölli siellä oli kiinni, että tosiaan parisattaa jalkaa veti siimaa, vaikka ei kauhean löysällä ollut tuo jarrukkaan, mutta minkäs teet? Tämä on tämmöstä. Nyt yritän etsiä uuden punamusta hukkapätkä. Minulla pitäisi varmaan niitä olla tuossa vielä toinenkin. Ja ei muuta kuin niin sanotusti uutta matoa koukkuun.
siellä on vielä... Tämä pitää yrittää ottaa pois. Hullu tuuri. Äskönen iso kala repi sen pohjaan kiinni ja nyt se onneksi löytyi, kun siihen jäi niin paljon tota siimaa häntää. Sillä on vielä kalakin vissiin kiinni, en tiedä. Tällä kaikki sekaisin, mutta ei haittaa. Kokkela saaka. Saataisko me sitä kiinni? Viime läjäsiä tuohon, tuossa läjäsiä. No ne. Avaa pois kulueksimasta, se on kahdessa siimassa nyt. Yhtä aikaa. Vähän konetta kääntiin. Katsotaan saadaanko. Semmonen siimasoppa, että voi hyvää päivää. Tee mitään, kokeile. Pohjassa se jo.
No niin, sieltähän se löytyi. Tämä pelasti päivä melko pitkälti. Hieno homma. Tosiaan, lähtiin soutelemaan ihan kylmän rauhallisesti samoja paikkoja, mihinkä tuo hukkapätkä oikein katosi. Ja kun siinä oli kuitenkin yli 150 metriä siimaa perässä, niin hyvä, että löytyi. Tarttu kuitenkin tuohon laitavappaan ja sai vielä uistimen takaisin, että ei yhtään huono. Nyt rantaa sitten katsomaan, tämä selvittää tämä sekasotka. Uistin saatiin takaisin ja otti peli. Olisi harmittanut kyllä muutaman päivät, että jos tuo olisi jäänyt tuonne pohjaan, mutta onneksi löytyi. Semmonen oli tämä soutureissu. Kallaa ei tullut venneeseen asti ollenkaan, mutta niin tapahtumia riitti kuitenkin, että siinä kävi vielä silloin ekalaskun alussa kävi pari kolme kossia kävi napauttelemassa noita vaappuja, mutta eivät pysynyt kiinni, että aina vaan semmonen tiukka läppäys kävi vavoisa ja ei sen pitemmälle sitten pysynyt kiinni ollenkaan. Mutta joo, palataan seuraavalla kerralla asiaan. Sitten saatetaankin olla tuolla pohjoisemmassa, että niin lähdetään sitten maanantaina ajelemaan Muonion yläpuolelle. Sen näkee sitten. Ja pitää katsoa, josta se nyt tulee sitten käytyä vielä joella, että saattaa olla, että vielä yksi video tulee vielä loppuviikostakin. Mutta tältä erää lopetellaan tähän näin ja palataan seuraavalla kerralla asiaan. Kiitoksia, hei!